Täällä Pomarkun kirkon urkukaapin sisällä on tämmöinen teksti. Emil Lehtonen, Pomarkku, helmikuun 12. päivänä 1921. Siis 100 vuotta sitten pomarkkulainen kirvesmies tai puuseppä, en tiedä kumpi Emil oli, niin on rakentanut näitä urkukaapin seiniä ja kaikkea tällaista. Ja tänne on sitten tuotu tämä urku. Kuinkas paljon näitä pillejä täällä mahtaa olla? Niitä on varmaan joku 1000 kappaleen paikkeilla. Joo. Ja joskus muistan, että nämä on vissiin kaikkein pienimpiä. Joo. Tämmöisiä lyijykynän kokoisia. Ja sitten on tosi isoja. Jotenkin ajattelin, että tämä urku, joka on aika erikoinen soitin, niin siellä voisi olla jokaiselle seurakuntalaiselle oma ääni. Oma ääni, jolla ylistää Jumalaa. Hieno ajatus. Niin. Vähän niin kuin kirkossa lauletaan, jokaisella on oma ääni ja omalla äänellään voi laulaa. Joskus se oma ääni menee vähän tukkoon, niin kuin nämä pillitkin saattaa mennä tukkoon ja sitten sitä vähän huolletaan. Millaiset urut nämä on soittaa? Nämä on semmoiset mukavan pehmeät, mutta nämä on vähän semmoiset viipyilevät myös, että se, kun sitä kosketinta painaa, niin se ei ihan heti se ääni ihan saman tien siitä niin sanotusti syty, niin kuin tämmöisissä uudemmissa uruissa tapahtuu. Mutta nämä on oikein hyvät virsisoittoon. Aha. Mikähän voisi olla semmoinen virsi, millä ylistettäisiin Jumalaa tänään? Olisiko se vanha tuttu, on riemu, kun saan tulla sun Herra temppeliksi? Joo, sehän on niin ihana virsi. Niin. Lauletaan ja soitetaan.